ollaan jälleen täällä Puuppolassa, niin sanotussa rallipitäjässä. Ja niin, onhan meillä semmonen pellinnakerteekin tässä lähellä, semmonen kuin Vuorimies Oy. Sinne on joku 500 metriä linnun tietä ja tietä pitkin on 380 metriä. Mutta tänä päivänä me ollaan Puuppolan vaari asialla. Ja Puuppolan vaarihan vuokrailee kaiken näköisiä kokoisia telttoja. Niitä voi laittaa sitten ihan peräkkäin, rinnakkain, L-malliin, saa sitä S-kin. Päällekkäin ei voi laittaa. Ja isoinhan niistä on minun tieteen mukaan niin 184. Aika lupea. Ja nämä teltathan tarvii painoja, ettei tuuli vie niitä mennessään. Niin, nyt tänä päivänä meillä olisi tarkoitus rakentaa vähän semmosia. Eli me valetaan betonista painoja ja näistä tulee sitten se kädensiä. Niin, painoihin. Vähän niin, ja tääkin on se Puuppolan on niin pirun tarkka, niin ei sille mikään musta rauta kelevannut. Piti tämmöstä roostovuotonta harjoittelusta hoitaa. Ja sit se on vielä niin tarkka siitäkin, että se pitää olla 120 tuo ulkomitta. Ja sitten pujotellaan. Putkin pätkä, tämä ei kelevannut mistään puutarhaletkusta, niin piti hommata tämmöstä kudosvahvistettua paineilmaletkua. 4 mm seinämillä. Niin se on paljon mukavampi sitten kantaa. No, tämä kun laittaa nyt betoni, niin siitä saa sitten kanssa. Täytyy kadulla panna koukutkin päähin, että jos betoni ei kerkeä kuivua kunnolla, niin ei lähde sukkana aina pois. Näin. Ja hetken päästä näette sitten nuo buottihommat. Jatketaan siitä. No niin, ja tässä meillä on sitten Puuppolan vaaralla sitä valumuottiainesta, eli tämmöistä rumpuputkea ja tästä myös hipastaa semmosia pätkiä. Peräkerryn päälle jo varmaan näet, että siellä on tuosta noin. Ja vähän perinteistä moraa näytetään, että hirveästi laskettuja näkyy. Puuppolan vaari on niin tarkka näistä hommista. Ja tuossa on meillä tuomo ja tässä on se rauta, mikä äsken väännettiin. Tämä valetaan betonia täyteen. Ja tämä isottaa sinne, niin siinä on kantokahva. Ja tää putkihan on niin 18 senttiä sisähalkaisia. Ja siitä kun laskee, että R toisen kertaa pi kertaa betonin ominaispaino 2,4 ja kun tämä on 50 senttiä pitkä, niin se kerrotaan 0,5, niin siitä saadaan 30 kiloa painoa tälle kamppeelle sitten. Tämmöstä.